Joo, lauantai-ilta, 8.1. kuluvaa vuotta. Joo, kova äänistä keskustelua lauantai-ehtoona. Kyytipoikana varmaan oli sitten viina. Joo. Ja välillä tuntui siltä, että joku löi turpiin toista. Joo, se pitääkin. Ei se ole ollenkaan suomalaisuutta, jos ei oikein räkätettäisi kunnolla ja pätkittäisi turpiin. Joo. Jätetään nyt nimet mainitsematta sitten, että tuota. Mutta kauheata kolinata siellä oli. Se on semmoista, ei pitäisi läkärätä viinan kanssa. Minä join 22 vuotta, lähes täyspäiväisesti. Mutta huhun mukaan, niin minä, kun muutenkin olin vähän hiljainen, niin sitten kun minä otin oikein viinaa, niin minä tulin vielä hiljaisemmaksi. Minä en huuellut ollenkaan toisille osapuolille suuremmin. Tietysti jotakin räkätystä on siinä alkuhumalassa, mutta minä hiljenin aika nopeasti. Minä sammuin. Mä en kestänyt yhtään viinaa. Mutta nämä veijarit, jotka illalla mölisivät, niin ne on kovia poikia kestää viinaa, joo. Kyllä. Mutta kyllä ne hiljenty sitten siinä. En tiedä, iskikö väsymys vai mikä, mutta ne sitten toin perään hiljenty. Joo. Enkä minä tiedä sitten, kun minä otin kemikaalinapin, niin kuulinko minä sen jälkeen enää mitään. Joo. Vanhat ukot, niin tavallisia känisijöitä, jumalauta, harmaapäisiä ukkoja, niin voi hyvää tavato. Nyt niille tulee surupuseen, kun ei pääse soittoruokalaan, kun täälläkin vissiin kaikki ruokalat kiinni. Joo. Kyllä. Joo, on se, en tiedä mikä paholainen iski poikiin, mutta kyllä siellä välillä tönittiin ainakin nurin joku, vai kaatuiko tuolit vai pöydät vai mitkä, mutta en tiedä. Kauhea mekkala kävi. Minä kuulin kaikki ihan selvästi tuosta ilmastointi kautta, kun tuli liesituulettimen kautta, kun on kytketty tuonne liesituuletin kytketty tuonne ilmastointiin hormiini. Minä kuulin kaikki poikien paskan jauhamisen. Kyllähän se on kännissä, niin se on. Kyllä siellä jos semmoinen selvinpäin joutuu olemaan mukana, niin kyllä minä sanoin, että on naurussa pitelemistä. Joo. On se semmoista örvellimistä perhana, että. Joo. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä, joo. Olisikohan tähän sitten. Tähän ääniraidalle pisteä vaikka Säkkijärven polokka. Joo. Tehdäänpäs tämmönen juttu. Joo. Ei muuta kuin koittakää pojat parantua siitä kohmelusta. Jaksotit taas ruveta mesumaan. Joo.
Luulisi, että vanhuksillakin on muutakin tekemistä, ettei juua. Kyllä niillä näköjään ei ole mitään muuta tekemistä kuin juua vaan. Se on tuota noin, se on koronan syytä kaikki. Nämä on tänä päivänä laitetaan kaikki koronan syys. Jumalauta, kun ihmiset ei tota, niillä on hermot pinnassa. Loppukuusta tulee jo, alkaa pyörähtää 7. vuosi, minä kun olen ollut tuolla täällä karanteenissa, niin ei se minua haittaa yhtään. En ole käynyt ulkona ollenkaan, 7 vuoteen melkein. Joo. Sitten nämä hippiäiset, harmaapäät ukot, niin niillä on pinna kireällä, niin pitää lähteä saatanaan tuonne kuppiloihin. No ei ne nyt pääse, kun tuota, ne on kiinni. Mutta saadaan sitä kaljoa tuolta marketeista. Joo. Kyllä. Kyllä se on ehdottomasti niin Sanna Marinkin niin annettava lupa, että niin kaikki vapaaksi vaan. Joo. Ei tämä maailma pelastu kuitenkaan. Joo. Kyllä. Paljonko tuota on nyt tätä aikaa? Pistetään tämä poikki, niin se onhan tuo musiikkiraita tähän samalle raidalle, Säkkijärven polokka. Joo, no niin, se siitä. Joo, nyt tähän sitten se musiikkiraita. Säkkijärven polokka, Esa Pakarinen ja Eemeli esittävät sen. Joo, kyllä siitä lähtee rapulat, kun kuuntelee tämänkin biisin. Joo, palataan asiaan. Näkemiin. Muistona Karjalamaa, mutta vieläkin syömässä soinahtaa, kun soittajan sormista kuulla saa. Säkkijärven polkka. Se polkka taas menneitä mieleen tuo, ja se outoa kaipuuta rintaan luo. Hei, soittaja haitarin soida suo. Säkkijärven polkka. Nuoren ja vanhan se tanssiin vie. Ei sille polkalle vertailee. Sen kanssa on vaikka Miiron tie. Säkkijärven polkka. Siinä on liplatus laineitten. Siinä on huojunta honkien. Karjala soi, kaikki tietää sen. Säkkijärven polkka. Tule, tule tyttöni kanssani tanssi, kun polkkani herkäsi helkähtää. Hoi hevosurko ja hammasta purkoon, kun silloin ihmesi suurempi pää. Tule, tule tyttöni kanssani tanssi, niin meillä on riemu ja surinän saa. Säkkijärvi se meiltä on pois, mutta jäi toki sentään polkka. Kun rakkaat rannat on jääneet taan, niin vieraissa kulkija lohtunsa. Kun kuuntelee soittoa kaihoisaa, Säkkijärven polkka. Se polkka on vain, mutta sellainen, että tielle se johtavi muistojen. On sointuna Karjalan kaunoisen, Säkkijärven polkka. Nuoren ja vanhan se tanssiin vie. Ei sille polkalle vertaalie. Sen kanssa on vaikka Mieron tie. Säkkijärven polkka. Siinä on lipplanuslaineitten. Siinä on huojonta honkien. Karjala soi, kaikki tietää sen. Säkkijärven polkka. Tule, tule tyttöny kanssani tanssi, kun polkkani herkäsi helkähtää. Voi heposurko ja hammasta purkoon, kun silloin ihmesi suurempi pää. Tule, tule tyttöny kanssani tanssi, niin meillä on riemu ja suvinänsä. Säkkijärvi se meiltä on pois, mutta jäi toki sentään polkka. Kun rakkaimmat rannat on jääneet, niin vieraissa kulkija lohkunsa. Kun kuuntelee soittoa kaihoisaa, Säkkijärven polkka. Se polkka on vain, mutta sellainen, että tielle se johtavi muistojen. On soin Karjalan kaunoisen, Säkkijärven polkka.